No, moi! Tänään pelataan Minecraftia. Edelliskaudella Jokereissa yli 50 tehopistettä rohmunut Filppula pelasi KHL:n runkosarjassa tehoilla 7. Tai tässä jaksossa. Hypikselin. Mutta loppukorjautas varmaa ja pääsi hyvin pelirytmiin mukaan. Kyllä luulen, että playereista tulee hyvä. 32-vuotias Filppula pelasi 3 vuotta sitten huippukauden Detroitin Mennään. mutta ei saanut näyttöpaikkaa NHL:ssä. Nyt hän uskoo, ettei Vaikka. Totta kai se unelmaa, mutta sen eteen tehdään töitäkin, mutta se, että kuinka todennäköisesti se on, niin se on eri asia. Mitä leveämmin Filppula hymyilee tänä keväänä Moskovassa, sitä hauskempaa on myös muulla joukkueella. Kyllä mä yritän hymyillä aika paljon ja kyllä mä katsotaan aika erikoisesti välillä. No. Se ei tää tosiaan ole tapana. Pudotuspelisarja SKA Pietaria vastaan jatkuu CSKA Moskovan kotihallissa maanantaina ja tiistaina. Tonne. Yleisurheilua. Hanna-Mari Latvaa selvitti tiensä välijärjestysarvojen MM-kisojen 60 metrillä Puolan Sotopissa. Radallaan 3 juokseva Latvala piipoi alkuedessä uransa 3. parhaan ajan 7.33. Eli sit tonne. Jatkoon aikavertailusta. Välierät juostaan huomenna. Meksikon MM-rallissa on ajettu tänään toisena ajopäivänä vasta. Mä en oo siis niinku pelannut tätä koskaan. Max Östberg on toisena ja No nyt sitten pelataan. Vuodi Mikko Hirvonen putosi kärkikamppailusta 8. erikoiskokeilla autoon tulleen sähkölian takia ja on kokonaiskisassa sijalla 12. Tänään ajetaan vielä 6 pätkää. Talli päättyy huomenna. Englannin valioliigassa koko kauden alavireisesti pelannut Manchester United piti toiveensa elossa nousutta 4 parhaan joukkoon, kun se kukitti vieraskentällä West Bromwichin maalin 3-0. Avausmaalin iski ensimmäisellä puolella Phil Jones. Toisella jaksolla Wayne Rooney tuplasi Ranskalin nopeasta keskityksestä Manun Jokion 2-0 ja loppuukemat sinne töi Danny Welbeck-Rooneyn esityöstä. Ei, Manu on kyllä. 6. 9. olevan Manchester Cityn perässä. Oi ei. Pelannut 2 ottelua Manua vähemmän. Ja Nieminen eteni toiselle kierrokselle Indian Wellsin ATP-turnauksessa kuvitettuaan Nathan Daniel Ramseyn erin 2-1. Seuraavassa tulee niin ikään kakkalainen Florian Mayer. Tällä kanavalla nähdään seuraavaksi kauden viimeinen viikoski. NTV Sport-yritykset jälleen 10 yritysten ja loton jälkeen. Siinä sattaa. En. Jos on tuolla katsotaan TVtä nyt. Tuskin se haittaa. Jumapil. Kummallista. Mä menen tonne ylös. Metsään. Otan riski. Mä tykkään niistä. Oletko? Voitteko sulla vähän hiljaa, kun mä pelaan? Ei. Silloin järve. Joo. Okei. Oletko? Joo. Minä en näkyy pizza. Aika pelottavan näköistä.
Oo. Katsotaan TV, anteeksi. Mitä? Nyt. Eli taas Kiltin 6.53 omalla henkilökohtaisella ennätyksellä oli erittäin lento ja terävä alku, eli saa nähdä, kun paine ja juoksu tai kilpailun tasaisuus tehty välierissä ja varsinkin finaalissa lisääntyy, niin kestääkö paljon lisää. Oli lisätty Liisa myöskin Okei, mä haluan kuulla sen nyt taas. Näin se iskyy. ainakin kokeneita mahdollista, kun valmentaja Nicole Christie, No, olympiavoittaja 100 metriä partilaista 90 ja vielä mentorina sitten kyllä. Newportin entinen valmentaja Ron Rota. Ei tää näytä kyllä. Niin varmasti tiedosta ole kaverin kehityskin. Tää. Joo, viime vuonna takareisivaikeuksien vammojen jälkeen jo elokuun lopulla tuossa sataisen niin kovalla 10-10, että pystyy myöskin erinomaisiin sataisen suorituksiin. Oli Moskovassa Kristien viestissä alkuerässä mukana finaalissa sitten Kiltin paikalla vei Adam Keminin. Oi, onko ne? Tarkkalaisilla muistaa, niin Kritit tulivat kolmantena maaliin, mutta vaihtovirheet kyllä finaalissa. Tässä on tietysti nostettava esille No se... No se video oli sitten tässä. Moikka!